3. Ja vajaa minuutti rangaistusta jäljellä. Pitkää rävitys syöttöä, sinne tulee kiekko kimpoa maalille. Ja lopulta maali! Se on pelattavissa! Ja Otto Paajanen pelaa tilanteen loppuun asti. Ja nostaa kiekon. Siinä käy sitten Laurikainen näyttämässä, että se on hänen kilpensä alla jo ollut. Olisi pitänyt viheltää poikki. Mutta tätä tuomaristo ei ainakaan tilanteessa tee. Ja Paajanen pelaa tilanteen loppuun asti.